Ja morjesta vaan, se Slinko parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä näissä Slinko Craftissa. Ja tänään mennään pelaamaan vähän survivalia. Siinä on tullut nimittäin uusi ominaisuus mikä on tota, rikkaille tyypeille tällä hetkellä ainakin mahdollista liittyä sinne. Ja tota, mä tulen näyttämään teille, mikä se oikein on. Ja tota, jos te olette oikeasti rikkaita tyyppejä, niin silloin teillä on mahdollisuus myös ehkä itse hyödyntää tätä. Tämä syy, syy, miksi me tehdään tää on siksi, että me saataisiin tota, noin, enemmän väkeä pelaamaan sillä tavalla, että se ei silti lakais ollenkaan, koska tällä hetkellä on ollut tuossa survissa sellainen ongelma, että se on jonkun verran aina välillä lakittanut. Ja tota, toi tosiaan survi nyt näkyy just restarttaa. Se on aina välillä just sitä varten, että se fiksaisi sitä lakia Vähän enemmän ja, Tai siis fiksaisi jo sitä juttua pois Ja tota tota Tehdään sillä tavalla, että mä en tiedä kuinka muuten menee, että toi alkaa Mutta joka tapauksessa tosiaan siis puhutaan nyt Java Slingocraftista Ja täällä on tosiaan toi survival Ja siellä on tällä hetkellä muistaakseni noin top 10 pelaajaa jatkaisi maalista hankkia oma kyläyhteisö Eli kyläyhteisö on sellainen maailma, minkä sä pystyt itse ostamaan itellesi, Jonka jälkeen sä pystyt kutsumaan sinne kavereita ja tänään mä ajattelin itse hankkia sellaisen ja katsotaan sitten, että että jos mä kutsun sinne vaikka mun jäseniä mukaan, niin katsotaan miten sinne menee. Kuinka pääsee jäseneksi? Jäseneksi pääsee silleen, että liittyy tosiaan siitä Java on yhtä kuin oikea minne. Just näin heituu aivan oikein. Eli tosiaan oikea menee vai miten se menee. Niin sinne tosiaan messiin pääsee, jos haluaa. Ja tota, katsotaan kohta, kunhan toi tuolta noin aukeaa, että miten sinne pääsee ja mitä siellä sitten oikein voi tehdä. Ja tota, tota. Mä nyt odottelen hetken aikaa, ja jos teillä on jotain hyviä kysymyksiä, niin kysykää nyt. Nyt on hyvä aika kysellä niitä, koska me odotellaan tota taas näin samalla. Ja tosiaan mä päätin silleen, että sinne pääsee nyt jäsenet kaikki silleen, että mun ei tarvi niin siitä erikseen mitenkään Öö, tehdä mitään, mitään, maksuja tai silleen, mutta jos joku luo sellaisen oman kyläyhteisön, niin se tosiaan on sen verran hintava, että, että öö, suosittelen niille sitten niin kuin sanoma, sano, kaverille, että hei kaveri, voiko maksaa tämän verran, niin pääsit tosiaan messiin ja nyt näyttää siltä, että aukeaa, sitten hypätään tänne näin, ja tosiaan, ups, me ollaan näköjään lentokone tilassa, joten hypätään tästä alas. Mä en tajua, miten mulla on niin kuin mahdollisuus olla niin kuin lentämässä, vaikka oikeasti mä niin survissa periaatteessa, mutta en sitten ymmärrä revilottaa paikalla. Moi revilotto! Ja tota mennään tosiaan katsomaan, että mikä tää oikein on. Se on täällä spawnikylässä, jos haluatte mukaan. Ja tosiaan se on hetken aika varmaan nyt täynnä. Mutta mä sanon jo tässä kohtaa, että älkää odotuksia ne liian suureksi laita, koska voi olla, että se kyllä yhteensä maksaa 500 000. Jep, just näin. Öö, mä oon luonut tänne näin tosiaan tällaisen oman maailman. Ja tällaisen pystyy luomaan sille, että sä pyydät Chigurilta, että hei Chigur, haluatko luoda mulle maailman? Jos sulla on tarpeeksi rahaa, niin se pystyy sulle sen luomaan. Ja tota, Flyni niin saa lentotilan pois. Mä oon jostain mitä varten, mutta otetaan sekin pois vielä. Niin jos mä nyt ihan normaali? On. Niin käydään mä näitä teille. Normaalisti jos te tuutte tänne maailmaan tosiaan, niin te liititte tällaiseen paikkaan kuin Spawn. Ja täältä tosiaan löytyy ohjeet. kyllä kyläyhteisöjen ohjeet. Voit hankkia oman kyläyhteisön toistaiseksi ottamalla yhteyttä Chiguriin. Perustaminen maksaa 500 000 SCtä. Ja mitä mä katsoin nopeasti paltoppia, niin siellä oli tyyliin seitsemän tyyppiä, jotka on tällä hetkellä mahdollisia sinne Tätä liittymään. Ähm, saat oman maailman, jonka koko on 400 x 400. Ja myöhemmin mahdollista laajentaa ja sitten voit antaa muille rakennusoikeuden lisäämällä heidät memberiksi ja kyllä yhteisen climbin laittaa sitten ja bla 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 bla, bla. Ja jos siellä on jäseniä, jotka tosiaan haluaa tota noin, niin tulla tonne noin ö, paikkaan ja kautta home. Hei mun home ei toimi! Chiku! Mä en pääse mun kotiin! Vai pitääks mun kirjoittaa joku tietty? Katsotaan, voi vitsit. Home list? Mä en edes tiedä. Voi vitsit. Chiku, automa, Chigur. hei mä en pääse takas kotiin. Täällä on ihan liikaa väkeä, mä oon äkkiä pois täältä. Voitko päästä mut pois täältä? Oh my god. Ei tämä mennyt ihan niin putkeen, miten piti mennä. No niin, mä luulen, mä voin kautta tp. Chiku, tota, uh, Totta, kautta. noin. Uh, teleporting to Sigur, Yes. Okei, okay, nyt niin mä oon täällä näin. Nyt kirjoita uudestaan kautta Set Home. Mä olin tänne jossain kohtaa asettanut, mutta näköjään se ei toiminut. Joten, joo, Homes, ois ollut. Okei, okay, okei, okay. katsotaan, katsotaan, olisiko se ollut niinku Homes, näin. Niin, sit mä näen niinku. Pot, ei, mitä teleporting to Home? Ei, kun. Homes? Okei, okay, ei se toimi. Ei se toimi se Homeskaan. Mutta, joka tapauksessa, nyt mä päätin, että Revilotto, siis sä voit pistää mulle kai TP-pyynnön. Niin mä, sä pääset sillä tavalla, mä en tiedä onks mulla joku TP Toggle tyyppinen päällä Teleportation Disabled, Enabled, niin pistä mulle totana niin TP pyyntö Niin sä pääset tänne pelaamaan Ja tosiaan siis tää on 400 kertaa 400 maailma Minne pystyy oman kylän luomaan Ja tota, pystyn mä tosta klikkaamaan? En pysty, joten pistetään tpa TP A katsotaan noin Ei, ei, ei toi toimi tolleen, ei toi toimi tolleen, sarvis, me pois, please, me pois, please, me pois. Tää muuten tää homma menee ihan pieleen, joten mä voin kikata sut, jos sä haluut, tai sit mä voin kokonaan pois. Please, sarvis, sarvis, me pois. <laughs> Joo, se menee pois. Kiitos, kiitos Sarvis erittäin paljon. Tää, otan, no niin, <laughs> ei, ei, ei muuten ihan mennyt, mennyt putkeen, mutta joka tapauksessa, jos siellä on tosiaan... Wow, pat... Pastus on liitty jäseneksi, vai oliko niin, että jopa tota, jatkoa Mä luulen, että se oli sellainen, sellainen tilanne. Tervetuloa Pastus, on mahtava nähdä, että sä jatkat jäsenyyttä, jos se oli niinku se juttu. Ja tota, tosiaan siis, kertokaa mulle, jos aiotte, tai jos teillä on varaa tällaiseen. Siellä on muutama, ihan muutama, joko krunttia ja tämän tyyppiset, ketkä pystyy on tekemään. Niin jos siellä on sellaisia, niin kertokaa ihmeessä, että ootteko, aiotteko tulla mukaan. Ja jos siellä on jäseniä, jotka haluaa tulla auttamaan mua tässä, niin tulkaa ihmeessä, tuokaa mukaan ää, tavaraa. Ja revilotto sama juttu, jos sulla on tavaraa, niin olisi kiva, että sulta sitten, sit, tota, tai että sä voisit sellaisen tehdä. Ja mä ajattelin, että Vilsku tuli näköjään tota, niin disco Tervetuloa diskokonnaksi, Vilsku. Ja tota, noin, niin sieltä tervetuloa Vilsku H jäseneksi. Totta kai ilmaiskokeilun jälkeen pitää alkaa maksamaan. Jep, toihan hyvä juttu. Ja totta, öö, nyt se tosiaan tulee, mulla ei oo kamaa, anna mulle. <coughs> mulle ei oo ikävä kyllä sullekaan kamaa. Mutta Lilian on, tota no niin, Tyyppi, ketä voi tulla pelaamaan tänne koska se on tosiaan jäsen. Ja mä ajattelin, että mä nyt luon tähän spawnin. Niin katsotaan nyt uudestaan tää home. Ei kun kautta. Kautta spawn. Koneen. Ai niin, jo, onks noilla oikeuksia edes rikkoa täällä mitään? Ai niin joo. Ai niin joo, XD, XD. Hetkinen Sä... <coughs> miten annetaan oikeudet <klaimiin>, klaimiin. Nimittäin siis tämä on silleen, että sit kun sun maailma luodaan, niin sitten tosiaan mä pystyn antaa klaimiin oikeudet. Tänne pääset tosiaan sillä tavalla, että sä tulet nyt tänne, uh, tänne maailmaan, ja sit sun pitäisi olla jäsen, ja pistä mulle tp pyyntöön niin se on ehkä helpoin tapa. Tai mä voin periaatteessa kyllä TP teijätkin tänne. Mut tosiaan mä toivon, että ne tulee sit sellaisia avuliaita tyyppejä, ketkä tota, niin, auttaa mua siinä, että ne, ne tota, niin, uh, niin kuin pystyis, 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 pystyis tota noin, niin, mm, auttamaan ja rakentamaan tota sellainen juttu. RG at uh, member Slinkon kylä jäsen. Onpa vaikee, onpa vaikee, okei. Okay. Kautta RG at member ja Climin nimi, ah, okei, okay. Slinko Slinkonin, onpa vaikee kylän nimikin, se on Chiguru luonut sen. Ja sit sen jälkeen mä laitan että Egupo. Tolla tavalla, sit mä teen sama juttu uudestaan, mä laitan sen reviilotto. Ja sitten mä laitan, mikä sun nimi nyt oli, Lilian Kukka. Lilian Kukka, okei. Okay. Joten laitetaan sellainen sit vielä, Lilian Kukka. Tuolla tavalla. Ja tosiaan joo, kaikki sellaiset tyypit, jotka on jäseni, niin pääsee mukaan sekoilemaan. Ja tota, ää, tosiaan yritetään luoda tänne näin ää, sellainen tota, cool kylä, ja katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mulle ei ole mitään käsitystä, tuleeko mä onnistuu tässä, mutta, mutta joka tapauksessa uh, sen näkee sitten, sitten, jossain kohtaa. Ja tota noin, niin Wilds kokoelma erittäin hypeistä on, joten hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä kuulla. Uh, mutta uh, mä ajattelin, että mä tähän näin nyt, miten, miten mä pääsen, mun uh, tän maailman spawnille. Nyt jos mä menen spawnin, niin mähän joudun sinne toiseen paikkaan. Tähän luotiin siis joku world-keskusta vai onko se jotenkin kautta home? Niin onks tää nyt se kohta, mihin niinku sitten kaikki spavnaa? Ei, eihän taas se kohta, mihin kaikki spawnaa. Mutta tähän voisi luoda tosiaan jonkun sellaisen paikan ehkä. Mutta mulle ei tosiaan yhtään tavaraa, joten jos jollain on jotain kuuli tavaraa, niin se olisi hyvä. Ja tosiaan joo, jäsenet pääsee messiin ja jos siellä tosiaan on jäseni, niin pistäkää TP-pyyntöjä. sit jos joku sarvistaa, joku mulle on laittanut välissä pyynnön, niin mä en pysty laittamaan ikävä kyllä niitä, joten sitä varten ää, yrittäkää, yrittäkää laittaa niitä pyyntöjä uudestaan. Revilotto laittaa uudestaan, mä en tiedä mitä, va, minne se katosi, ja laittaa, että laitetaan tänne, näissäkin taitaa olla jäsen. Kai maksukkeli jäsen, on se varmaan. Niin Yritetään tehdä tänne joku cool kyllä. Kaikilla muilla on kaikki en saa tuota armoria. Mulla on vaan tällaiset ja <coughs> en, kerro, en kerro, miten mä nekin hankkisin, mutta... Mutta joka tapauksessa... Täältä tulee näköjään achievementeista tollasia juttuja, mutta ehkä se ei haittaa. Ehkä me aletaan mennä sillä, että me lähdetään nytten... Tota noin, niin äh, vetetään näin pientä tasotusta, jonka jälkeen sitten me voitais luoda meidän kämppä johonkin tuohon ylös tälleen. Ja sitten tänne tulisi muita äh, taloja ja muuta sellaista ja... Äh, niin, katsotaan. Katsotaan, mitä siitä tulee, niin kuin, että miten se onnistuu. Oikeudet, ai niin joo, ai niin joo. Oi vitsi, onkin vaikeet. No, okei, okay. maksukeli. 20. Ja sanotaanko, että normaalisti, jos sä luot tällaisen kyläyhteisön, niin sulla tuskin on näin monta tyyppiä sitten, ketä sun pitää akseptaa ja hyväksyä, joten ei hätää, se ei tule yhtään niin vaikeaa sitten, totana, niin, jos on joku muu, ketä luo sen. Ja jos siellä nyt on joku näistä, mä en tiedä näkyykö täällä edes, katsotaan ball top, näkyykö täällä? Täällä näkyy tällä hetkellä, että e kun niin se ei riitä edes. voi e kun sä oot köyhä ihminen. Niin jos siellä on joku, mä muistan, aina kenen mä tiedän, että si oh, kenellä on yli 500 tonni niin se oli kruntti ainakin. Se taitaa olla ykkösenä tällä hetkellä, niin jos se luo, niin luo tollasen, niin olisi kiva kuulla, että miten silsit oikein menee, mutta luodaan me nyt tälleen, ja tota, mä en tiedä, olisiko mun pitänyt laittaa joku sellainen hinta, että, että noitto olisi pitänyt maksaa mulle jotain tästä, mutta, mutta ehkä niin nyt saa olla täällä näin, ja mä oon näiden päällikkö, ja ne saa luoda omat, omat kynät jossain kohtaa, jos haluaa, ja mä alan jossain kohtaa ehkä perimään jotain veroa siitä sitten, mutta, mutta katsotaan, mitä siitä oikein sitten tulee. Me kerrotaan nyt täältä näin hiukan itsellemme, Tuota, tuota, tuota puuta Ja katsotaan sitten, että, että, saadaanko tämän kanssa tehtyä jotain Ja paljon toi maksaa, siis tällä hetkellä toi maksaa niin kuin, että sä luot sen yhden kylän, niin se maksaa 500 000 Ja se johtuu täysin siitä, että, että tää on tällä hetkellä täysin niinku testivaiheessa Me halutaan vaan, että sellaiset tyypit äh, ketkä, kenellä on rahaa tai silleen niin kuin, että mahdollisimman harva pystyy tän ostamaan ja me päädyttiin siihen, että tällä kertaa tehdä silleen, että ne ketkä on pelannut täällä eniten, niin niillä on myös mahdollisuus se ostaa äh, ja tota noin, niin sitten, sitten niin kun ne hankkii sen, niin ne pääsee testaamaan tätä juttua. Ja myöhemmin tulee sitten halvempia versioita, mitkä on sitten taas pienempiä maailmoja. Että 400 kertaa 400 maailma on oikeastaan aika iso. Mutta tulee sitten olemaan pienempiä maailmoja, missä sitten voi tehdä kaikkea muuta coolia. Joten sellaista tosiaan on tulossa. Ja sitten tarkoitus olisi, että, että se kylän... Kylän omistaja pystyy sitten totonani, määrittelemään hintaa, mitä, millä hinnalla tänne pystyy liittymään ja muuta sellaista, eli aika, aika vaikeata. aika vaikeata kuulostaa, tai toivottavasti joku ainakin ymmärsi hiukan, mitä mä ää, tossa hain takaa. Ja tota, katsotaan nyt noin, revilottaa, akseptataan taas, pistäkää kautta home, pistäkää, ää, pistäkää kautta home, jos ette ole laittanut. Niin, niin ei tarvisit koko ajan akseptata noita tyyppejä. Ja tota, Paljon nyt maksaa tuolla tonne sun? Tänne mun juttuun ei maksa mitään nytten. Joten tänne vaan mä, niin, ei, en, tänne voi laittaa home. A. Ah, okei. Okay. Okei. Okay. Okei, okay. no se mä en tiedä se hyvä. Niin, niin, siis niin. Niin, no, niin, no, niin, no, niin, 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 niin. Niin, no niin, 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 niin. just niin. Lue niin, chat, Sitähän mä luen koko ajan. Mutta huhu, okei. Okay. Uh, toivottavasti jotko on ymmärtänyt, mitä tässä tapahtuu. Kertokaa, oletteko ymmärtänyt. Ja tota, uh, täällä on mehiläisiä kanssa. Siinä saa tosiaan sit itse valita sen maailman siinä kohtaa, kun tota, niin tänne tulee, että millaisen maailman haluaa, tai siis saa sitten kierellä vähän ja kattella, kattella, että millainen paikka olisi hyvä. Mutta mä ajattelin, että tuohon tulisi slinkon patsas, eikö se kuulostaisi hyvältä idealta. Ja tota no, niin sitten kun siinä on se slinkon patsas, niin sitten sitten sit, sit tulee kaikkea kuuliin. Mun pitäisi muistaa, että aina kun mä tänne jonkun tollaisen tota niin, ää, luon, niin sit mun pitäisi laittaa sille, että kaisuus... 2010, 2010, tolla tavalla. Ja sen jälkeen sama juttu, Mr. Kepponen, laitetaan sulle myös MR Kepp Bonen. Noin, niin sitten tota, niin kaiken pitäisi olla taas ok. Ok vähän aikaa. Ja, ja tota, tota, hirveästi tulee vaan näitä pyyntöjä. Öö, tota, tota. Katsotaan, pääseekö muutkin kuin jäsenen mukaan. Öö, Ikä kyllä jäsenet ei, tai muut ei pääse tähän mun kyläyhteisöön mukaan, mutta muut pystyy luomaan omia kyläyhteisöjään, jos on tarpeeksi tosiaan hankkinut sitä öö, mammonaa itselleen. Ja sitten, sitten tosiaan, tota, mä en tiedä, kellään, eiks kellään oo esim... Stone... Rikki. Sanotaan silleen. Vois, vois sellaisella tota... Tota, tehä sen keskusta. Tehä sen keskustan sillä. Niin, niin, se voisi olla, se vois olla sellainen hyvä, mitä voisi lähteä tekemään. Ja katsotaan, kuinka paljon me saadaan tässä totanoni, ajassa tehtyä totanoni, tätä paikkaa valmiiksi. Äh, otetaan nyt näitä tyyppejä näin ja sitten laitetaan tänne että, että, että kisu. Tällä tavalla, niin nyt silläkin on täällä memberiä. Mä en tiedä, musta tuntuu, että täällä on nyt ihan sairaasti memberiä, mutta ei saa, taas tää on siis 400 kertaa 400 alue, joten tänne kyllä riittää kavereita tulla. Mutta, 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 katsotaan, katsotaan mitä tulee käymään. Mä voin mielelläni ottaa, jos joku... Joo, just noin, just noin. Kiitos, kiitos, kiitos. Niin me voidaan lähteä tästä liikkeelle, että mennään, mennään me rakentamaan nyt tänne jonnekin joku juttu. Ja jos Chikor on paikalla, niin kerros mulle, että oliko tässä joku sellainen tapa, että, että ne spavnais niinku tähän keskelle? Vai onko se sellainen, mikä tulee tulevaisuudessa jossain kohtaa? Vai mikä se idea oli, niinku, niinku ihan tarkalle ottaen? Koska mä en ihan ymmärtänyt sitä, että, että miten me saadaan tästä sellainen, että... Että, totana, niin, että, ihmiset tietää, tai jos, jos mä haluan tähän joku sellaisen selkeä spawnin, mikä totana, niin, olisi, olis sellainen oikea, oikea, juttu, niin, niin mitä sen tekisi. Äh, sitten tp accept uudestaan vielä ja sen jälkeen laitan tähän näin vielä, että että Ilmari 777 ja sen jälkeen laitetaan tähän näin Niklas Luukas eli Ni Las, Lukas, noin. Niin sitten mä luon tähän näin nyt tosiaan tällaisen ympyrän. Ja katsotaan tuleeko tästä minkään näköinen, niin kuin, että tähän voisi tehdä jotain coolia. Eli 1, 2, 3, 4. Otetaan toi pois, ja sitten me saadaan tehdä tästä jotain coolia. Ja sitten katsotaan, katsotaan miten siinä oikein menee. Akeptaani <laughs> tuu sekoittaa pakkaa. Älä sekoita liikaa pakkaa, mutta, mutta vitsit joku rellu remulla, uudestaan. Mä oisin ottanut sut nopea, mutta kun tässä ehtii tyypit, tyypit akseptaa se liian nopeasti, tai tyypit tulee kyselemään kaikkea muuta, niin sit mä en pysty laittaa sitä, joten sori, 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 uh, tollan, 1, 2, 1, katsotaan riittääks mulla nää 1, 2, 3, 4, 5 ja sen jälkeen 1, 2, 1, 1, 2 1, 2, 3, 4, 5 ja vitsit ei riitä. Ei riitä ihan! Ei aivan riitä. Niin tää voisi tulla tällainen keskusta, missä tulisi sitten olemaan jotain kuuli. Ja sit tosiaan tuolla tulee kaikkea muuta hienoa. Ja tota, sit meillä on tällainen yksi kaveri, ketä vaan menee alaspäin. Ja tota, sulle ei se oo pikki, joten mä en näyttäisi varmaan, mitä, mitä se niinku mitä sä niinku teet? Okei, okay. okei, okay. joo, selkeä. Mitä teet? Mä oon tällä hetkellä Craftissa ja täällä Slingo Craftissa tota, niin pystyy nyt luomaan näitä öö, kyläjuttuja. Ja itse asiassa mä voisin käydä katsomaan siellä huviksi nyt, kautta hub. Et mikä silloin tilanne, koska mä pystyn menemään minne vaan, milloin vaan. Joten kautta, kautta hubi. Niin kattokaa, tää helpottaa siihen, että nyt täällä on, no täällä on yhä 31 kautta 30 tää pelaajamäärä, mutta. Öö, nyt jos mä menen tänne näin, niin mä en tiedä itseasiassa näkyykö täällä jossain, mikä täällä on tällä hetkellä pelaajamäärä. Täällä itseasiassa ei näe pelaajamäärää, että kuinka paljon tuolla on pelaajia, mutta, mutta näkee, että täällä on tosi paljon pelaajia. Sitten kun me mennään tänne toiseen maailmaan, niin täällä tosiaan on tämän verran väkeä. Joten nyt meillä on niinku survissa 30 plussit noin muut ja MVZ spawn, se asettaa sen maailman spawn pisteen, okei. Okay. Uh, mutta... Mutta milloin siihen sit spawnataan? Milloin... Mi, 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 Okei, okay, mä teen sen. Mä teen sen, mutta milloin siihen spawnataan? Älä et sano, että sit kun mä laitan sen, niin sitten... Öö, sitten mitä? Set spawn. Näin. Niin nyt tässä kohtaa on spawni, joten se on hyvä juttu. Mut mä en ihan ymmärtänyt nyt, että mitä se hyödyttää. Ja jos jollain stonebrikki lisää, niin sitä mä mielellään voisi ottaa. Tämä maailma on myös muuta sellainen sitten, että täällä on peacefully käytössä. Eli täällä ei ole sit mobeja, joten tämän kylän pystyy rauhassa rakentaa sellaiseksi omanlaiseksi, jos haluaa. Ja mahdollisesti joskus tänne on tulossa jotain eventtityyppisiä juttuja sitten, että sun kylään hyökätään tai muuta tällaista, mutta... Mut se on sitten Ehkä paljon, paljon, paljon myöhempi juttu, joten, joten ehkä siitä ei tarvitse välittää tässä kohtaa. Mutta periaatteessa... Se on hyvä kysymys, ei toi autakaan, kun tällä hetkellä sinne pääsee vaan tp johonkin, jep. Okei, okay, mut mutta jatkoa ajatellen se varmaan jossain kohtaa tulee olemaan sellainen. Mun mielestä tuonne voisi tehdä jonkun sellaisen kuulin, että sit kun on tästä kautta spawn, tämä paikka, niin tänne jonnekin voisi tehdä jonkun sellaisen, että täällä olisi jotain, niin kun, että tästä pääsee Slinkonin kylään, tästä pääsee jonkin toiseen kylään ja toisen kylään, ja tota, se on sitten silleen tyyliin, että, että, jos sä meet sinne, jos sulla ei ole oikeuksia, niin sit sä voit mennä vaan spektaamaan tyyliin silleen, että sä meet vanishiin, ja jotain tällästä Ja sit taas jotain tällaista, niin katsotaan mitä siitä oikein tulee Mutta nyt mennään takas, ei menty takas tänne, ää En mä enää osaa edes mennä oikein paikkaan, päästä mut takasin, takaisin! takasin Okei okay, mä oon täällä, ja visitän kautta Home, noin Niin me voidaan jatkaa tätä joka tapauksessa Onko, hetki, onks mun taas fly. Tervetuloa trollolte chatti konnaksi. Mä oon uusi tyyppi Mä en tiedä, miksi mulla on fly taas, mutta kautta fly oli kai se ominaisuus, millä mä saan sen pois. Joten siinä mulla ei oo sitä ja mulla ei oo sitä vänistä taas, sitä otetaan sekin pois vänis. Noin, niin nyt mulla ei pitäisi olla vänissi. Ja tota noin niin, maksukeli haluaa takaisin tänne, joten katsotaan, katsotaan mä akseptaa sen ehdin. Hyvä, mahtavaa. Joten, joten joo. Joten tota, Juu, toivottavasti joku ymmärtää nyt, miten ihmeessä toimii. Jiene, jiene. Ja tota, mä luulen, että me voitais mennä silleen, että mä menen tuolta noin nyt tekemään itselleni niin joku kämppää alkuun. Ja tosiaan siis, mulla on väni sen takia, koska, koska tota noin, niin, se jostain syystä heittää sen automaattisesti. Mä en tiedä, miksi se heittää automaattisesti, mutta sille ei voi mitään. Joten, öö, joo, home sellainen, mikä pitäisi toimia varmaan, joten se, se kannattaa laittaa. Nyt sä oot mun edessä, Vilsku. Miksi sä tulit siihen? Ai niin, mä akseptasin sun pyynnön. Noin. Niin, niin, jos laittaa homet tosiaan toimimaan tänne näin, niin sitten muutkin saa laittua niitä kotia, jolloin se toimii paremmin. Toki, jos siellä olisi joku sellainen, että... Että, tota noin, niin... Öö, että ois toi... Toi, toi, mikä se on? Jos, jos on sellainen juttu, että on... On tämä, tämä. En mä, en mä osaa, en mä osaa selittää. Mä oon jumissa, niin mä kuulin, miksi sä oot siellä jumissa, saako kysyä, heitä niitä roskia sinne Eikö sulla oikea ottaa ota tästä näin tällaisia, niin sit sä et oo enää jumissa, noin, ole hyvä ole hyvä, niin ei oo mitään ongelmaa. Kaikki hyvin. Hei hei, no niin, moikka. Ni nyt me saatiin lisää tällaisia. No niin, loistavaa. Näiden kanssa me saadaan nyt jatkettua tätä hommaa. Ja älkää kysykö, jäikö Ilmari sinne alle vai ei, mutta joka tapauksessa tuota, niin me aletaan nyt tästä tekemään tätä. Ja okei, okay, joo joo, tuu sieltä nyt pois ennen kuin jäät jumiin kokonaan. Niin, tää tää tällainen juttu. Ja tosiaan, hei, mestari Levi TV, liittyy chatkonneksi myös. Tervetuloa chatkonneksi. Mahtavana tosiaan uusi tyyppi täällä näin. Öö, taidat olla täysin uusi tosiaan ainakin siis tota, niin jäsen tota, listoilla, joten mahtava Tervetuloa, tervetuloa erittäin paljon. Ja tota, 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 to, to, niin, mä nyt rakennan tähän tällaista. Ja tosiaan, Sanotaan äh, sanotaan, että rakentakaa jotain teitä tai jotain kuuli niin ne saa sinä aika rakennella kaikkea mahdollista, ja me siinä, mä sinä aikaan teen tässä näin niinku tätä omaa, omaa juttua, ja tota, tässä on tää niin tämä keskus auki, ja kuka nyt sinne taas jäi sinne keskelle, ei oo todellista, kaverit, tuu nyt sieltä pois, tuu nyt roska sieltä pois, tai sitten jos sä haluat jäädä sinne, niin sitten sä joudut jäämään sinne, hyppää vielä kerran, niin mä asetan, asetan, en asetakaan, Noi. ap, ah, ha -ha! siinä kuule, cool. pääsit sieltä pois, Ihan tota noin tarkoituksena on noin, mahtavaa. Niin, niin tosiaan, tällainen tosiaan tehdään. Ja tosiaan, tervetuloa nyt se uusi tyyppi, mestari, ja mahtava. Jäsenlistalla uusi, mutta tilaajalistalla en. Yes, mahtava. Mahtava kuulla, mahtava kuulla. Kuka laittaa tähän näin roskaa? Ei ole todellista. Ei ole todellista. Ähm. Mä en tiedä nyt onks nää tyypit niinku rakentanut yhtään mitään tänne, mutta ne vois rakentaa tänne jotain Ja tota, katsotaas nytte, laitetaan tuolta noin silleen, että laitetaan tosta noin Sikets Mä en tiedä kuka on Sikets, what? Vitsi, mulla on muuten mennyt listoilla sit ohi välillä nää jutut Mutta ei saa, että teen tolleen ja, ja katsotaas sitten sitten, sitten. Tehdään nyt loppuun ja sen jälkeen voidaan katsoa, mitä muuta me ehditään tähän tekemään. Voi olla, että tulee tota, e, kiire, jos halutaan mitään coolia tehdä, mutta, mutta tota, kai se maksettasi sut nyt. Mä en tiedä, onko mä laittanut sut tänne näin. On, sa, sä oot täällä näin jo, joten se on hyvä juttu, mutta... Mutta, mutta, joka tapauksessa, kauan on streamannut, nyt ollaan striimattu 20 minuuttia ja mä, mulla on nyt näköjään täynnä invioten tää on hyvä juttu. Eli me voidaan tehdä, en pysty rikkoa mitään. A, mä en ole laittanut Wilsclacka oikeuksiin. <laughs> Hupsista, Wilsc, noi. Wilsclack on meidän uusi memberi. Mä en tiedä miten, katsotaan miten toimii. Onko se sille jotenkin tälleen, että. Uh, remove. Member, kokeilla toimiksi tälleen. Niin laitetaan tästä näin tälleen ilmari. Noin. <hahaa> Ai vitsit, voi harmi. Sulle ei nyt memberiin. se johtu siitä, koska sä et selkeästikään mitään täällä tee muuta kuin harmia, joten annetaan mennä sillä tavalla. Ja tota noin, niin Joo, sitten. Sitten tota niin me lähdetään tekemään tätä ja katsotaan miten menee. Öö, tosiaan siis diskokonnot ja siitä ylöspäin pääsee Messiin, joten jos se liittyy chattikonnaksi kai, niin chattikonnat tosiaan saa vaan edu siellä chatissa. Se on, niinku se, se on niinku se pointti siinä. Siellä näkyy tosiaan aina kun liittyy, niin näkyy ne edut, että mitä siitä saa, mitä jokaisestakin edusta saa. Ja tota, katsotaas nytten, tota no niin, laitetaas nämä nyt tällä tavalla. Ja paattelut siis, jos mä nyt on väärin jollekin ilmassu sen, että mitä tehdään. Ja aa, nää tekee tällä, cool okei, okay, mä tee on Unottakaa, mä, mä otan nää pois, mä otan nää pois. Tehän tollanen parempi kyllä tästä jutusta. Joo joo, joo joo, te ootte fiksuja, te olette paljon fiksumpia, joten tehdään tää. Otetaan tää pois ja tehdään niin, että tämä tulee nyt Slinkon patsas, joten sen mä teen seuraavaksi ja siitä tulee oikein nätti. Joten katsotaan, sen mä varmaan tekemään tästä näin kivasti ja sitten sit me ollaan valmiita. Mä en tiedä, mä tehdä Slinkon patsasta, mutta, mutta sehän selviää sillä, että lähdetään kokeilemaan, mitä veikkaatte, tuleeko siellä Slinkon patsas, vai, vai mitä veikkaatte. Uh, otetaan tosta noin tolleen, ja sen jälkeen laitetaan tähän näin niinku tittirittitititi, upsista, tosta noin toi pois, ja uh, katsotaan, katsotaan. Uh, pääsikö pelaamaan? Siis jo, jos olette jäseniä täällä servulla, niin silloin pääsette mukaan helposti sillä tavalla, että tuutte vaan tänne servulle, jonka jälkeen pitäisi olla helppo, helppo tota noin, tänne näin. Joten, joten tota niin, uh, se löytyy sieltä, niin mä en edes muista mistä tänne löytyy. Sieltä spawnilta tosiaan löytyy, jos haluaa, jos haluu messiin päästä. Sitten pistätte mulle TP-pyynnön, niin mä pystyn akseptaa sen sitten. Mä näen siitä sitten, että ootteko te jäseni vai ette. Ja jos te ette ole, niin sitten ei pääse, mutta uskon sitten, että jos ette, jos toista on jäseniä täällä tällä hetkellä servulla, niin sitten, sitten niin kertokaa teidän ne nimet, pelinimet, niin me tarkastetaan, että ootteko te jäseniä tai kuuluisiko te olla. Ja sitten me lisätään teidät jäseniksi, niin silleen se tosiaan toimii helposti. Ja tota tota, katsotaan nyt tosta noin, mä rakennan tätä nyt tällä tavalla, mä luulen, että tää on järkevintä tolleen, noin. Niin nyt tässä on tosiaan tällainen keskusta, ja tässä näin tyypit alkaa tekemään noita polkuja. Niin saa tehdä sit minne suuntaan vaan, ja mikä sit näyttää coolilta, niin katsotaan sitten, miten se oikein, miten tyypit oikein onnistuu siinä. Ja tota, äh, millainen spatsas me tehdään, se onkin seuraava kysymys sitten. Ja missä kohtaa on keskusta, sekin on toinen kysymys, onko tossa kohtaa keskusta. Katsotaan, onhan siinä, ja tota, me laitetaan siihen sitten, äh, tota, noin, niin, tällainen palikka noin. Ja sitten me tiedetään täs, täsmälleen, missä on keskusta, ja se on, se on tärkeintä tässä kohtaa. Ja mä luulen, että pitäisikö se patsas jostain stonesta? Kuulostaisiko se järkevältä? Vai miten se menee? Mä luulen, että Vilsku sulle ei vielä ole sitä mutta, mutta sä saat sen sit varmasti kyllä, joten ei mitään hätää. Mutta tehdään silleen, että tehdään tohon kohtaan tolleen. Sen jälkeen sama juttu tänne päin. Äh, Onko se sitten tohon kohtaan? Yksi, kaksi, tolleen. Joo, ja sitten äh, tosta tulee noin, ja sen jälkeen hopaa tohon kohtaan, noin, noin, ja sitten hopaa tohon kohtaan, näin. Niin, tää tulee sellainen cool joka sit tulee ole ehkä mahdollisesti hyvän näkönen, ehkä, toivotaan ainakin näin, mutta katsotaan miten menee. Oon täällä servolla, siellä tosiaan. Mä voin näyttää nyt kertoa vielä, mitä sinne pääsee. Eli jos sä meet kautta hub, aluksi oot täällä hubissa, sit sä oot hmm, minne mun pitää mennä, sit sä silleen, ai niin, joo, mä menen täältä näin survivaliin, sit sä menet täältä survivalin, sit kun sä oot survivalissa, niin sen jälkeen kirjoita kautta spawn, ja sit sä oot täällä, äh, spawnissa. Tää on tää spawni, kaikki tietää tää spawnikylän. Ja sen jälkeen tää spawni kylässä pystyy ostamaan itelleen oman kylän. Ja sen pystyy tekemään täällä ylhäällä. Täältä pääsee kokonaan uuteen maailmaan. Tolla tavalla, jonka jälkeen äh, sä menet sinne ihme Ja sieltä sit sä pistät mulle vaan TPA ja yes, Slinkon, niin sit pitäisi päästä. Äh, ja tosiaan pelkästään jäsenet pääsee, joten älkää, älkää please tota vaivaan tukos sillä, että yritätte päästä, jos ette ole jäseniä, koska sit se vaan häiritsee ihmisten elämää, joten, joten joo. Olisin erittäin kiitollinen, että ette laita. Ette laita turhia TP-pyyntöjä siis. Noin. Ja sen jälkeen täältä näin. Tohon noin. Tuolla tavalla. Ja sitten tuolta noin. Ja tuohon noin tolleen. Ja mikä täällä on? announce Advancements. Joo, toi oli hyvä. Hyvä päätös. Hyvä päätös, Sigur. Loistavaa, että sait sen tehtyä. Niin mä teen tähän näin nyt tosiaan tällaista. Ja laitetaan tähän näin noin. Ja tohon noin noin. Ja sitten tästä tulee niinku meidän cool juttu. Mikä tulee olemaan todennäköisesti cool. Tai sitten ei to yhtään cool. Mutta katsotaan mitä tulee käymään. Eli tästä tulee meidän niinku keskusaukion paikka, ja tähän tulee nyt jotenkin hienosti sitten tää merkataan. Ja 8 desi, sorry, mä en ehtinyt akseptaa sua, kun joku muu laittoi sen pyynnön. Ilmari laitto, joten katsotaan Sikkekin laitto, katsotaan laittaako joku muu. Ee, ei laittanut tällä hetkellä, sikä mä taisin akseptaa, että se pääsi tänne ainakin. Ja mä luulen, että teen sille. mä laitan tähän näin tälleen. Ja sen jälkeen mä laitan siihen tolleen, tolla tavalla, ja sit mä laitan siihen vielä niinku seuraavaksi päälle tähän kohtaan, noin, niin tästä tulee varmaan hieno näköinen, katsotaan miltä näyttää, ja tosiaan siis se, että te istutte tässä keskellä, niin se ei, ei ole kauhean kiva, kun teekää jotain, jos ette tee mitään niin älkää sitten turhaa olko täällä, koska, koska musta tuntuu, että se on paljon kivempi, jos te, jos te tekisitte jotain just kivaa ja, ja mitä enemmän me tätä eteenpäin, niin sitä enemmän ihmiset on iloisia sitten ja, ja silleen, niin, niin se sitä justiinsa. Rakena S. Toi on itse hyvä idea. Mä miettisin, mä haluaisin käyttää jotain muuta materiaalia sit kun tätä, tämän hetkistä materiaalia. Niin mä haluaisin käyttää jotain muuta sitten siinä kohtaa, kun mä alan rakentaa sitä itse patsasta. Nyt tällä hetkellä mä rakennan tähän näin vaan niinku tällaista, tällaista, jotain jännää. Nyt pitäisi pystyä asettamaan homea, joka on hyvä juttu. Joten tolla tavalla, niin mä ajattelin, että tohon tulisi niin tälleen. Niin olisiko toisella nyt, mikä olisi nätinäköinen ö, keskustan ö, juttu? Ja silleen, saaks hakkaa puita? Joo, siis kaikkea, saa tehdä ja en pysty. Mitä timanttikin ei pysty? Ei pysty asettaa blokkeja vai? Oottakaa hetki. Oottakaa hetki sitten. Ups, mä laitan näköjään uuden memberi, mutta laitetaan timanttikin Mun, mielestä mä oon laittanut sille. No nyt joka tapauksessa ainakin se on. On tota niin memberi ja Pravlon 09, tervetuloa jäseneksi. Hetkonen, sä oot täysin uusi jäsen, mutta miksi mä muistaisin, että Pravlon 09 on ennenkin ollut jäsen? mä en ole täysin varma, mutta joka tapauksessa tervetuloa sullekin. Sullekin tänne ja tota, otetaan noin nyt pois. Ja sitten katsotaan, mitäs me tehdään tolla tavalla, tuolla tavalla, tuolla tavalla ja tuosta äh, tosta noin, noin hyvä. Ja itse asiassa laitetaan sitten saman tien myös henkalle, henkalle noin oikeudet, eli henkkaat noin. Niin se pääsee tänne näin pelailemaan. Ja tosiaan siis jatkoa ajatellen sitten, muistakaa, että ne on varmaan jossain kohtaa tulee silleen, että tästä tulee niinku, että joutuu maksamaan siitä kyläyhteisön, kyläyhteisössä olemisesta myös. Mä en nyt jäseniltä pyydä mitään hirveätä hintaa, mutta joku sellainen pieni, että, että suosittelen keksimään joku tienaamistapa myös. Tai sitten se, että sä oot hyödyllinen täällä ja rakennat, niin sekin on kyllä ihan, ihan riittävä, joten, joten, katsotaan, katsotaan mitä tapahtuu. Mitä mä sanoin äsken, että, että pystyy asettaa. Sano, mun mielestä mä sanoin homea, mutta en ole täysin varma. Ö, mutta tosta katamaraa, niin tänne näin sen jälkeen. Ö, laitan tosta noin. Ja siis hei, periaatteessa on voisi silleen, että... Että, no joo, ei, ei mitään. Tää toimii yllättävän hyvin tällä, joten ei mitään hätää. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Ö, mutta oisko toi nyt nätin näköinen niin spawni alueeksi tai tolleen? Mä luulen, että toi voisi olla. Ja ai, niin meillä on toi ilmariketa tosiaan, ei pysty tekemään mitään. Voi raukka pieni, no ei voi mitään. Ei voi mitään, ei voi mitään. Katsotaan, pystyykö mä tohon asettaa tolle. jo. niin tulee vähän coolin. Tähän voisi tehdä toki jotain hienompaa, jos meillä on jotain ammattirakentajia, niin, niin saa tehdä jotain. Mutta, mutta, nyt tehtiin joka tapauksessa tollanen. Ja sit tuli seuraavaksi, seuraavaksi meille varmaan se, Äh, juttu, mistä sitten rakennettaisiin hieno patsas, mutta mä miettisin, mä haluaisin ehkä, että se olisi jotain kiveä tai muuta sellaista todennäköisesti, eikö se kuulostaisi paremmalta idealta, vai mitä mieltä ootte siitä, että mikä se teidän mielestä pitäisi olla tuo tota juttu, mitä tässä käyttää. Jos teillä on jotain, jotain oikeasti hyvin mielipiteitä, niin siitä olisi kiva kuulla lagaa, voi jos lagaa, öö, mä näen itsekin tällä hetkellä, että tuo jostain syystä toimi hirveästi, hyvin, mutta kyllä sen pitäisi toimia kuitenkin riittävän hyvin, joten paattelut, että vähän lakaa, mutta toivotaan, että se siitä tota, ää, paranisi, katsotaan. Ainakin mulla tällä hetkellä niin näyttää, että lähettää ihan hyvin videota ja ei ole pudottanut oikeastaan frameja hirveästi, joten sen pitäisi toimia kyllä, mutta jos toisesta toi YouTuben puoli sanoi, että siinä on joku vika, mutta, mutta sitten taas, sit taas, mun, mun oma puoli sanoi, että se on ihan ok, joten Toivottavasti ei lakaa ihan hirveästi ja toivottavasti se toimii. Toimii, hyvä, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Öö, ihan perus kiveä mä voisin ottaa joltain, jos, jos, on. Joten sitä mä voisin ottaa, mä voisin heittää tässä kohtaa pois näitä muita roskia. Mä en tiedä vaan onko täällä ketään, ketä haluaa niitä, joten turha mä ehkä, turha mä ehkä niitä kokonaan pois. Joten, joten, mennään sillä, että mä teen tähän näin vielä tällaisen systeemin. Mä teen yhden isomman tästä näin, ja sitten mä luulen, että me ollaan valmiita niin kuin sen kanssa, että tästä tulisi seuraavaksi sitten. Toi, tota, se patsas, mikä me totta kai tehdään seuraavaksi. Joten tehdään tällä tavalla, tällä tavalla ja näin. Ja mä haluaisin ehkä niin kuin normin kiveen, ehkä koplestoneen. Mä luulen, että kivestä saisi hienomman näköisen. Toki mä voin käyttää molempiakin. Ja mä käyttäisin ehkä jopa Andesaittia. Voisiko se olla hyvä mahdollisuus? Kertokaa mitä mieltä olette. Tänne pääsee tosiaan, mä taas näytin sen just, joten en mä, en mä, enää näyttää uudestaan. Mä paattelut siitä, että en näytä, mutta, mutta kun mä näytin jo aika monta kertaa, niin, niin en nyt aio käyttää. Onko siinä peruskiveä? Jes, mahtavaa. Ota tosta tollasta, niin mä otan sit peruskiveä ja katsotaan sitten tämän kanssa. Öö, Tehdäänkö me tässä sellainen Slinkon vai Slinkon Craftin logo vai mikä olisi sellainen cool, mikä tästä voisi tehdä hienon näköisen, niin sitä mä haluan kuulla, että mikä olisi hyvä idea. Ja hei trolololololololololololol te, tervetuloa nyt diskonnaksi, mä arvasin, että sä jo ehkä liittyä diskokonnaksi. Öö, jos on tosiaan mukaan nytte, niin kerro sun pelinimi, niin se auttaa helposti. Tehän logo ja tota okei, okay, se voisi olla hyvä idea. Ainut ongelma vaan siinä, että sitten pitäisi päättää, että miten sen logo lähdetään toteuttamaan. Toki jotain muita materiaaleja voisi käyttää, se voisi olla hyvä idea. Mä en tiedä, miltä mun logo näyttää, <coughs> hupsista, hupsista, hupsista. No joo, kyllä mä nyt suunnilleen tiedän, miltä se näyttää varmaan, joten... Joten katsotaan mitä siitä tulee. Mä voisin laittaa tononit noin nyt tälleen, niin tästä pääsee pomppaamaan. pomppaamaan. tonne noin, ja tota noin, niin sit katsotaan, katsotaan me tosta noin näin ja näin. Niin me voitais lähteä tästä rakentamaan rakentaa sitä logoa. Ja käytännössä mä ajattelin, että se toimii silleen, että mä lähden tästä näin tekemään. Tästä tulee varmaan tällainen paksumpi. Ja olisiko se sitten sillä tavalla jopa, että, että, kun mä teen tällä tavalla, niin sitten se lähtisi niin tosta noin noin, sitten se lähtisi tänne päin näin. Ja tämä voi toki tehdä silleen, että siinä on sitten se käytössä myös, joten siitä saa vielä hienomman. Joten mennään etsimään itse asiassa siinä tapauksessa läpejä, tai ei editä läpejä, vaan otetaan läpejä. Ja käytetään tätä niin kuin nytten pohjana, mä näytän sitten, että mihin. Ja sitten itse asiassa mä luulen, että on järkevää pitää myös portaita tälleen. Ja sen kanssa sitten saadaan kaikkea muuta coolia. Ja tota, äh, akseptotaan nytten, tota no niin toi. Niin kaisus pääsee tänne taas vaihteeksi takaisin. Mä en tiedä minne te kaikki koko ajan katotte, mutta joka tapauksessa tervetuloa takaisin. Ja tota, Brawl, mitä? Brawl, mitä olit se sanomassa? Olit se sanomassa jotain? Mä en oo nähnyt, sä oot sanonut mitään, mutta samsa joka tapauksessa laittoi euron. Kiitos eurosta. Vinkkava hymiö, mahtavaa, just nätti. Ja tota, ää, ää, älkää tulko niinku sitten kuitenkaan ihan hirveästi tähän näin niinku tielle, jos ette aio itse olla rakentamassa koska se ei olisikaan kiva juttu. niin tota, katsotaan nyt metkonen. Mä laitan tähän nyt tolleen, niin noitte ei tarvi nyt tänne tulla. Niin mä vaan mietin sitä, että rakennanko mä tän silleen, että mä otan sittenkin tästä pois. Ö, varmaan itse asiassa jopa näin. Niin lähdetään tästä liikkeelle, että mä rakennan tämän. Ja tota no, niin mennään tästä näin tähän näin. Kiitos. Niin mä saan ne, ja sitten mä saan itse asiassa tosta noin vielä toiset pienet määrät. Niin mä lähtisin liikkeelle siitä, että se on ton näköinen varmaan. Eli tälle puolelle tulee tälleen. Ja Tälleen. Ja tosiaan joo, rakentakaa ihmeessä omia talojanne, rakentakaa ihmeessä kaikkea muuta coolia, niin saadaan sitten tästä paikasta oikein nätin näköinen toivottavasti. Pelin nimi on brawl 09. Hyvä, jos sä pistät mun niin mä äh, aksetaan se sitten, ja jos sä et pistä, niin äh, sitten mä kyllä saan sen, tai siis tuota, niin sä saat ne jäsenränkin silti. Varmasti, joten ei mitään hätää. Ja tosiaan siis joo, talon saa rakentaa. Äh, laitetaan, että juu, talon saa rakentaa. Joten se on sellainen, mitä kannattaakin tehdä. Ja mä yritän nyt vaan tehdä tähän näin sellaista jonkunnäköistä logoa. Mä en oo siis koskaan ennen tehnyt mun logoa Minecraftissa, joten, joten katsotaan, miten tätä onnistuu. Hyvä, että mä en edes tiedän, minkä näköinen se on. Joten katsotaan. En mä ehkä enempää tarvitsisi tätä, mutta, mutta katsotaan. Katsotaan miten onnistutaan, siellä on vieläkin lisää. Ota sääne, koska mä, mulle ei nyt ole tarpeeksi tavaraa tai siis inventoritila, niin mä ajattelin, mä tekisin tälleen, ja sitten se lähti tästä jossain kohtaa menemään ylöspäin tai silleen, mutta katsotaan miltä se näyttää tässä kohtaa on näin. Ja sitten siihen tulisi tosiaan sellainen sisennys cool juttu ja sitten äh, kaikkea muuta hienoa ja katsotaan, sitten, nyt, okei, okay, tolleen se lähtee liikkeelle, sitten sit tuli silleen tolleen, sitten se meni onko se tolleen, tolleen, tolleen ja tolleen. Ja sit sen jälkeen kun siinä on se, niin sit tohon sisällä tulisi sellainen S, mikä olisi sille hienosti upotettu. Ja joo, mä luulen, että tulee erittäin hyvää juttu. Siinä tulee, että pelaaja ei löydetty. Äh, sun pitää mennä sinne toiseen maailmaan. Saat sit varmaan väärässä maailmassa. Se on se toinen maailma tosiaan, minne pitää mennä. Mä en oikein tiedä, miten mä selitän sen. Äh, se on sieltä niin, tota niin, äh, spawnilta, kun menet aluksi spawnille, niin sitten sieltä tosiaan pääsee, pääsee keskustaan. Äh, sieltä keskustan rappusi kun menet ylös, niin siellä on sellainen portaali, mistä pääsee. Eli kun pistää kautta spawn, niin pitäisi päästä tänne näin. Ja sit sieltä tosiaan, sieltä tosiaan pääsee tänne näin. Joten laitetaan tuolla tuolla. Esimerkiksi siinä nyt tuli noin, jes, mahtavaa. Ja sen jälkeen mä voin laittaa tosta noin te, äh, sulle oikeudet vielä. Joten tosta noin. Ja sen jälkeen laitetaan tosta noin. Katsotaan, missä on meidän Bravo. Tuossa se oli noin. Niin saadaan sulle myös tollanen. Ja varmaan jatketaan tota myös tota noin, äh, myös tota, jatkoilla sitten tätä rakentamista, joten sitä, sitä odotellessa. Mä en tiedä, mä Pravlin sekoittanut sittenkin vaan johonkin, tota niin, ei tohon vippiin enkä ollenkaan vanhaan jäsenen. Tarvitko kiveä? En mä itse tarvii varmaan. No joo, voin mä ottaa. Toisaalta hei, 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 hei. Jos sä haluat. Äh, ihan sama, ehkä mä rakennan tätä itse, tai ite, tää on ehkä helpompi. Helpompi kun mä tiedän mitä mä oon tekemässä. Pitääkö tänne siis laittaa home? Kannattaa, ja mun mielestä se home ei vaikuta siihen, että. että tota niin, että sitten olisi mitään vääryksiä. Toi on varmaan sopivan kokoinen, mitä veikkaatte? Eiks kuulosta hyvältä idealta? Mä toi aika jees. Ja sen jälkeen mä jatkan sitä tolleen. Ja mä en tiedä, pitäisikö mä käyttää sitä jotain eri materiaali siihen, että, että, siinä on noin muut jutut, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että se on tolla tavalla. Ja sitten, voi vitsi, mä laitan sen väärän kohtaan. Noin, niin otetaan. Eikö oikeasen sen Eikö tohon kohtaan jo? Niin äh, lähdetään nyt sitten siitä, että nyt se on silleen, että se on eri kohdassa tolleen. Niin mä luulen, että mä teen silleen, että tähän kohtaan tulee tällainen, niin se voisi toimia aika hyvin. Eli mä laitan noin, ja sen jälkeen mä laitan tästä näin tolla tavalla, ja tolla tavalla. Ja sit mä laitan niinku varmaan tähän näin näin, jonka jälkeen siihen tulee uusi tällainen systeemi. Ja sitten mä menen niinku tästä vaan tällaisella perinteisellä tyylillä, minkä varmasti monet tietää tietää, että tehdään tällä tavalla näin ja sitten taas tällä tavalla näin. Niin katsotaan, näyttäisikö tää järkevältä. Sama juttu tehdään tälle puolelle tosiaan, että ollaanko me nyt sillä korkealla, millä me halutaan. Ollaan, jonka jälkeen mä laitan tuohon noin vaan tollasen, ja sitten tuohon noin tollasen, ja sitten mä otan tuon Niin toivotaan, että tästä tulee kauniin näköinen. Mä en yhtään tiedä, että tuleeko tää ole yhtään nätti vai ei. Mutta ainakin mä toivon, hyväksy, ah, ah, mä, siinä on joku muu edessä, joten kannattaa laittaa ne, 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 tota, niin hometta tänne näin, niin sitten ei tarvi koko ajan, koko ajan pyydellä uudestaan ja silleen, joten se on sellainen hyvä vinkki, mitä kannattaa tehdä ja tp accept nytte kuitenkin, mutta, mutta jo nyt ei vitsi, joku muu ette laittaa siihen väliin taas. Ja kauet kun kaikki kokeilee päästä tänne, mutta ette pääse, ette pääse, uskokaa mua. Noin, käydäs katsomassa sitten, onks toi nyt pikkuhiljaa näyttää sellaisella, mitä mä haluan, vai, vai mitä siitä tulee. Ja tota, nytte laitetaan, ei vitsi, mä menisin laittaa väärälle, tosta noin, noin. Ja katsotaan sitten, ää, tota, onks, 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 tää sun talo, tota, ää. Tosiaan siis, muistakaa siitä, että pystytte niinku omia van, niinku muitakin rakennelmia hakemaan, tai siis pystytte hakemaan teidän omia tavaroita, ne, mitä te pystytte käyttämään täällä. Joten täällä pystyy käyttämään omiin survin tavaroita, joten sitä kannattaa hyödyntää. Ja toi näyttää nyt vähän mielenkiintoiselta, mutta tuleeks toi toimimaan tolleen, mitä veikkaatte? Mitä veikkaatte, tuleeko toi toimimaan silti ihan ok tolleen? Koska mä en tiedä, miten mä saisin sen näyttämään muuten ihan niin hyvältä, koska se ei ole olemassa tuolla siis läpi. Tämä osa meni hyvin, koska se on ton näköinen, mutta sitten toi osa on pakko mennä jotenkin tolleen hassusti. Niin onko se ongelma? Tos tulee sairaan hieno, toimii. Okei, okay, hyvä. Mä menen, saran öö, päätöksellä, että se on hyvä. Onko toi soittu? <laughs> Jos soittu, kun tää, tää on, mun oma. oma logoni tarkoitus <laughs> niin, öö, sitten seuraava vaihe olisi se, että mä rakentaisin tähän varmaan. Öö, nyt tuleekin hyvä kysymys. Rakenaanko mä mieluummin näin? Joo, mä luulen, mä teen sillä tavalla, että, että tähän tulee tosiaan silleen, että tää osa tulisi olla että tätä. Voi olla, että olisi parempi olla jotain muuta, mutta nyt kun ei oo muuta, niin mennään tällä ja katsotaan miltä se näyttää. Jos se näyttää tyhmältä, niin sit se näyttää tyhmältä ja sitten me mietitään, mietitään, uudestaan joku parempi tapa. Mutta nyt se on tosiaan tälleen ja sitten me mennään tonne ylös ja tosiaan toi pitää muuttaa tästä näin. Ja sitten on tulisi tosiaan ulkoneva sellainen S toisaalta me oltais voitu käyttää kyllä tässä kohtaa itse asiassa kyllä mieluummin tuota peruskivimateriaalia laittaa se S sitten tuosta hassusta tästä materiaalista uudestaan. Ja tehdään silleen, se on ehkä järkevämpi. Eli otetaan nämä kaikki pois uudestaan, laitetaan siihen tällaista materiaalia, otetaan toi pois ja sitten katsotaan miltä se näyttää, kun me päästään tuonne lähemmäs. Eli otetaan toi pois, toi pois ja sitten laitetaan tähän näin, näin, näin. Ja joo, mä oon nyt akseptanut monta kertaa kaikkien pyynnötyten paattilut, jos mä en koko ajan akseptaa, koska tässä on niinku rakennettavaakin, joten sori siitä. Kaako striimi jatkuu tunnimäällisen striimailleen, tänne pääsee tosiaan myöhemminkin sit messiin, jos haluaa, äh, jos mä oon siis paikalla. Ja sitten tota noin, niin, ähm, Äh, tota, tota, tota joo, liian kallista joo, siis tää on tällä hetkellä niin beta että tosiaan tässä tulee olemaan pienempiäkin maailmoja, mitä tullaan sit saada, tai voi ostaa jossain kohtaa, mutta tällä hetkellä tosiaan, koska me ei tiedetä yhtään mitä tää toimii, niin me halutaan alkuun, että täs, tänne saa vaan ö, valitut ja harvat tosiaan ostaa näitä, ja sitten kun tota näitä toimii varmasti hyvin, niin sit me vasta annetaan muittenkin päästä tänne näin pelaamaan ja ostamaan näitä juttuja, joten... joten... Pahoittelut, että kaikki ei tällä hetkellä ihan pääse tänne, mutta, mutta kyllä te sitten myöhemmin pääsette. Ja kylin tosiaan pystyy niin kuin liittymään muihin kyliin, joten kannattaa katsoa, jos joku, joku sellaisen kylän luo, niin se on ihan ok. Ja katsotaan nyt, että miltä tämä näyttää. Monelta lopetat, yleensä mä lopetan tasalta, mutta mä teen tämän nyt loppuun ainakin, tai yritän ainakin, joten katsotaan, miten käy. Tuosta akseptetaan, sori hiiri, mä en ehtinyt suaksetta. olla silleen, että se menisi nyt tohon asti varmaan. Ja nyt tosta kohtaa se sit kääntyis uh, sisäänpäin, oisko se silloin niin järkevä? No se järkevä? Sori mä nyt taloa vähän rikkoon, mutta Mutta näyttäisikö se sitten hyvältä? Mitä veikkaatte? Mä luulen, että se on silleen Kannatti ostaa jäsenyys tänään, no todellakin kannatti tänään ostaa, hyvä valinta Onko mun dirti hieno? No on se, on on, on on Laitetaan sille Ja katsotaan, tuolla on joku rakentamassa taloa, joten se on nätti. Tästä tulee muuten oikeesti cool kyllä, sit kun me saadaan valmiiksi, joten Joten tota niin, pikkuhiljaa homma etenee, joten nyt te tehdään toi viimeinen katto tohon noin, niin sitten se toimii erittäin hyvin. Ja tota... Ähm, mennään tänne näin, ja opsista, tuosta toi pois, ja sitten mennään tuosta noin, äh, näköjään niin nyt me ei päästäkään tästä menemään, joten mennään tolleen, ja sen jälkeen jatketaan tää nytten valmiiksi, eli mä itse asiassa nyt sen tota noin, crafting tableen niin sittenkin, onkohan se tässä välissä näkyvissä? Ei. Otetaan se tuolta, ja laitetaan täältä näin lisää näitä. Tolla tavalla ja heitän noi pois ja otetaan noita nyt niin paljon kuin saadaan, koska mä luulen, että se riittää. Toisaalta jos mulla olisi joku, tota niin toi, mikä toi on, tollanen stone katteri, niin sitä mä saisin tehty näitä paljon halvemmalla, mutta mennään nyt näillä. Ei se nyt oo, ei se nyt ole niin vakavaa, jos vähän kuluttaa äh, tätä puuta siihen, että, tai anteeksi kiveä, että saa tehty asiat. Koska ennen vanhaan tehtiin kaikki tolla tavalla, joten äh, niin ne voi nyttenkin tehdä. Ja katsotaan sitten, nyt tämä toimii tälleen. Ää, ja sitten katsotaan, tuosta on toi. Ja tuosta on tolleen. Ja näin. Niin nyt se on ihan ok. Tälleen sen jälkeen me käännetään tästä näin niin kuin tänne päin tuolla tavalla. Ja nyt me aletaan mennä vaan tästä tällä tavalla. Niin kuin loppuun asti. Ja itse asiassa jos mä oon järkevä, niin mä tiedostan sen, että mun on turha laittaa tuohon väliin mitään, koska siitä sitten kuitenkin öö, se lähtee pois ja sitten mennään tällä tavalla. Noin, ja sama juttu täältä näin. Ja mä en itse tiedä, että onks mun logo, se ei ihan me kyllä tälleen näin vinoon, mutta annetaan se mennä nyt tässä kohtaa tälleen vinoon. Itse se kuuluis mennä oikeasti. Voi voi, se kuuluis mennä toisinpäin näköjään. Mä nyt katoin, nyt mä niinku Tää oli nyt ensimmäinen kerta, kun mä vilkasin sitä, niin sen kuuluis mennä niin, että, että, tota, niin, äh, tää alempi osa menis nopeasti ylös, ja sitten vastoin toinen osa menee, tota, ylös, mutta tos tulee ihan hyvä varmaan tolleenkin, joten ei mitään hätää, paitsi, että sit tulee kyllä tosi leveä, joten, voi vitsi, mutta, mutta joo. Kuovi liittyy tasolle, DiskoKonna, tervetuloa Kuovi, mahtavaa nähdä sut täällä näin Ja tota, voi olla mä tuun jatkoilla säätää ton uudestaan, koska toinen menee kyllä ihan väärin Toi menee kyllä nyt ihan väärin, voi vitsit Oi vitsi, no niin hienoa slinki. Tervetuloa Kuovi tosiaan ja tota, mennään tolla Ja sama. Ei sen tarvi olla, se on tän kyläyhteisön logo. Ei kerrota silleen, että sen kuuluu olla slinkonin logo. Älkää kertokaa kellekään, että sen piti olla joku muu. Tosiaan, annetaan se nyt mennä tällä. Niin, me kyllä, me kyllä selvitään. Mutta mahtava nää uusi tyyppejä, Kuovi on ollut mukaan, niin tosiaan mä penssiin Ehti jo 20 minuutin päästä vielä mukaan? 20 minuutin päästä varmaan ehtii sen verran mukaan, että varmaan ollaan jatkoilla silloin, joten kannattaa liittyä sinne jatkoille sitten. Jos et tiedä, mistä ne löytyy, niin kirjoita huutomerkki niin sieltä löytyy tosiaan Discord-linkki, mistä pääsee messiin. Ja tota, mennään nyt tällä ja katsotaan nytten, mikä tää korkeus on tällä hetkellä. Tää on... Ö 89, joten okei, okay, 89. Sitten mennään tänne toiselle puolelle. Mä luulen, että mä oon täällä vielä melkein 20 minuutin mm päästä, koska tässä voi, mennä, tässä voi mennä hetki aikaa, mutta täältä näin mennään tällä tavalla. Ja katsotaan sitten, nyt mä oon tällä hetkellä 83, 86, joten me mennään yksi blokkaus tälleen vielä ylöspäin varmaan. Tällä tavalla, ja sen jälkeen me laitetaan tästä näin, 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 näin ja sitten mä että se olisi niinku näin, ja tämä on nyt 89. Yes, okei, okay, tää vaikuttaisi oikealta, joten mennään tuolla, ja sitten rakennetaan tästä näin niinku tälleen, ja sitten näin, niin tästä tulee erittäin kaunis systeemi, todennäköisesti. Titri, okei, okay, tolla tavalla. Periaatteessa, jos me halutaan, niin me voitaisiin tehdä tästä näin niinku, vähän erilainen kuitenkin, eli me voitaisiin tehdä silleen, että. Että, että, tota öö, tää menisikin jossain kohtaa tässä nyt jo lähtis niinku vaakatasoon, jolloin tästä ei tule ihan sellainen kulmia mitä toi normaalisti on, mutta kuitenkin öö, vähän erilainen, joten katsotaan, katsotaan millainen tästä tulee, jos mä nyt hyppään täältä alas ja asetan ton noin blokkia ja sen jälkeen asetan tonne noin blokkeja ja otan ton tuosta tolla työkalulla tolla tavalla, ja sitten tonne noin tolleen, niin kyllähän tästä ja netti varmaan tulee, katsotaas sitten. mitä mieltä ootte, katsotaas, tän näkönen, hehehehe, uh he, he, he. joo, Joo, Onha se. Pitäisikö siitä tulla sellainen vaakasuora vai vedäks mä ton loppuun asti? nyt <4 Özell großes> nopea huutoäänestys. Milloin tulee uusi live? Uusi live tulee aina öö, uh, maanantaista torstaihin. Uh, Totta, totta, tota, kello jotain. Niin, kello 16.17. Teenkö mä tosta vaakaa vai vedänkö mä sen tonne asti pystyyn? Kumpi? Kumman mä teen? Nytten. Huutoäänestys. Et vedä. Öö, tosta tulee, mikä tosta tulee? Tosta piti tulla slinkonin logo, mutta se meni pieleen siinä kohtaa, kun ton alemman juttu olisi pitänyt mennä aluksi ylöspäin nopeampaa ja sitten ylöspäin ja sitten mennä sille niinku vaakaan. Mutta mä tein vain nyt vaakaan ja toimin tuolla ylös. Joten pystyin asti sanoa monet vaakaan tulee nyt kyllä kuitenkin muutamia, koska mä luulen, että vaaka voisi olla parempi. Sitten kun se menee tuonne ylös asti, niin siitä voi tulla vähän liian korkea. Suoraan, suoraan, pystyyn, pystyyn, suoraan loppuun. Okei, okay, eli... Uh, no, aika 50-50. Mä en tiedä, miksi mä vieläkään kyselen mitään, koska aina, aina se on 50-50 suunnilleen. No ei se aina ole. On se välillä silleen semi uh, tasainenkin, mutta... Mä vedän sen totano, niin, silleen, että mä pistän sen vaakaan. Joten mä teen silleen, mä laitan noin, ja sen jälkeen tosta noin. Ei ole symmetrinen. Mistä kohtaa se ei mukaan ole symmetrinen? Koska mun mielestä sen pitäisi olla, olla ihan täsmälleen symmetrinen. Joten mä teen sillä tavalla, että mä laitan tuon nyt tavalla. Ja sitten mä lähdetään tästä näin vetämään tänne päin tällä tavalla. Ja sitten se saa olla ihan ok. Ok näköinen, jos se ei ole ok näköinen, niin sit mä itketään. Mut niin mä tein muuten turhaan tosta. Käytin noita, kun mä olisin voinut käyttää kanssa näitä. Koska mä voitais tehdä silleen, että se on niinku tossa kohtaa, niin silloin tämä menisi paremmin. Ja wow, sieltä lensi joku tollanen harppuuna vai mikäli onkin, mutta... Mutta toi on järkevämpi, jolloin me ei tarvitse tuhlata noita muita aineksia. Ja katsotaan, kohta se näkee, millainen se on. Ja tota, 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 se on se symmetrinen. Jep, mä ajattelin kanssa, että kyllä sen pitäisi olla. Oppa, en mä näe, että tuossa oli tollanen väli. Huh, okei, okay, mä mä menisin kuolla. Mä menisin kuolla. Mitä sä teet siellä? Et sä tiputit, mut mitsit. Mikä tyyppi? No ei se oikeasti tiputtanut mua. Älkää hätääkö, älkää suuttuko tyypeille. Öö, otetaan tuolta tollasia. Ja no, mennään katsomaan nyt tässä välissä, kun me näköjään tiputti tuolta, niin miltä se näyttää. Ja sitten katsotaan. Joo, joo, mä yritin tehdä, tota noin, niin, Slingonin uh, Slinkonin logo, mutta sanotaanko, että siitä ei tullut ihan Slingonin logo, mutta sanotaanko, että tämä on niinku tällainen kyläyhteisön slogos, slogo. Se on paljon hienompi, hienomman näköinen, joten, joten se on hyvä, että tehtiin, tehtiin vähän erilainen, erilainen kuin normi, normi juttu. Ja tota, mennään tästä näin tolla tavalla. Ja sitten uh, me rakennetaan tää loppuun tästä näin, tolla tavalla. Ja periaatteessa nyt mä voisin vetää tätä niinku ylös, asti, ylös asti täältä näin, tolla tavalla ja näin, ja sen jälkeen näin. Ja tota niin sitten laitetaan siihen niin tosiaan noin oikeet vaan jutut, ja vitsi, niin mä jätän niin jumiin. Laitan tohon noin, tolla tavalla. Sitten se pitää tehdä vielä se S, ja mä ajattelin, että mä teen sen toisen S nyt, ja sitten mä teen jatkoil varmaan sen toisen S silleen, että, että, se näyttää sitten oikealta, koska siinä tulee sitten sellainen ongelma, että, että äh, se pitää tehdä periaatteessa molemmille puolille, mutta se ei ole pakko tehdä molemmille puolelle. Mutta ajattelin, että se voisi olla hieno kuitenkin tehdä molemmille puolelle. Öö, nyt niin mä pääsen alas, joten... Oi vitsit, katsotaan, onnistuisiko niin, että mä menisin tästä näin, niin kuin noin, ja vapaa, jes, hyvä. Niin en ottanut niin paljon ehkä damakea. Ja nyt mä vedän vaan tän umpeen, todennäköisesti. Ja sitten me aletaan tekemään sitä, niin kuin tosta noin, äh, sitä S, -sää, joten se on niin kuin sillä sitten valmis. Ja mä luulen, että toi kaveri on sellainen, että ei ole täällä vielä ollut. Ja tuota sama juttu kuovi, joten laitetaan niille molemmille nyt tässä kohtaa silleen, että hiiri noin. Ja sen jälkeen Öö, kuovi noin, niin nyt ne pääsee tänne näin. Ja jos voitte liikkua, niin se olisi ihan kiva, kiva juttu, että te jää siihen jumiin. Ja tota noin, niin katsotaan, tuolla noin näköjään Kepponen rakentaa jo tele muita juttuja. Ja tää on tosiaan siis Linkcraftin uusi tällainen kyläyhteisön juttu, minne pääsee mukaan, öö, jos on joko rahee tai sitten tota noin, on jäsen. Tässä kohtaa tosiaan ö, jäsenet on sellaisia, mitkä pääsee tänne mun kylään. Ja muut voi perustaa omiin kyliin, mutta sit tarvii tosiaan olla aika paljon aika paljon ja kerättynä, jotta pääsee sellaisen perustamaan. Mutta sit jos joku perustaa sellaisen, niin sitten se saattaa kutsua sut sinne. Ja sit kun se kutsuu sut sinne, niin se saattaa sitten sit saada peri jotain, peri jotain tota, niin vero, että sä asut siellä. Mutta, mutta ehkä se ei haittaa siinä kohtaa. Ja voi vitsi, niin mä tuhlaan niin näitä äh, kiviä tolleen, mutta... Ei se haittaa, ei se haittaa. No mä rakennan nyt tän itseasiassa valmiiksi täältä. Eli katsotaan nytten. otetaan noin tosta noin. Ja rakennetaan valmiiksi sillä tavalla, että tuon tulee yksi, kaksi ja tästä pääsee nyt vielä läpi. Ja sen jälkeen rakennetaan tää loppuun. Ja sit katsotaan miltä se näyttää, onko se hyvän näköinen vai ei. Ja kun me saadaan se tehty, niin sittenhän se on ihan hyvä. Ei varausta jäsenyyttä. Mutta tosiaan siis, näitä kyliä pystyy sit itse perustamaan myös. Ja tosiaan, niin kuin mä äsken kerroin, miten se toimii, niin, niin, ei hätää, ei hätää. Ei ole tarkoituskaan, että, että tästä oli tulosta. Tää on niin showcase, että mitä, on, mitä on, tulossa tota niin ennen sellainen, että maksakaa mulle rahaa, koska en mä sellaista nyt halunnut tällä kertaa. Tällä kertaa tehdä, vaan mä haluan tästä näin sellaisen, että kaikki pystyy sitten hankkimaan näitä siinä kohtaa, kun kun tota noin, niin niitä on tehnyt. Ja nyt mennään katsomaan, että saatiinko me tosta järkevän näköinen. Mun pitäisi päästä vaan tiputtautumaan johonkin järkevään korkeuteen. Okei, okay, noin. Ja muistetaan syödä, ettei tapahdu silleen, mä vaan tapan itteni tänne näin, koska se ei olisikaan kiva juttu. Kyllä yhteisö tosiaan, siis sellainen, mikä Zilinkograft on nyt tullut, joten se on se, se on se juttu, mitä täällä on nytten. Ja tota niin noin. noin. Katsotaan, muistakaa laittaa kautta home. Toi on nyt se, mitä me saatiin aikaiseksi. Kertokaa, mitä mieltä olette. Nyt on noin seuraavaksi joku hieno S tai joku sellainen ja sitten se pitäisi olla valmis. Joten... Mitä mieltä olette? <laughs> mitä mieltä ootte? Onks tos mitään järkeä? <laughs> Vai onks toi ihan hirveä? Onks toi ihan hirveä? Oi voi. Sä haluat vai rahaa? Ei, kun mä just sanoin, että ei tarvi rahaa, sä ymmärsit nyt väärin. Öö, mutta tosta tulee tosiaan silleen, tälleen S ja sitten S uudestaan näin. Ja tosta tulee tulla iso S ja sitten se pieni S, niinku joo. Joo, joo, joo. Toi on oikeasti hieno. Hyvä. Tää on niinku nyt slinkon, tota no niin paikan logo, joten se on niinku se, se mitä olisi tarkoitus olla. Ja itse asiassa ennen kuin me mennään tuonne ihan ylös, niin rakennetaan tuolta noin itsellemme hiukan vielä lisäs läpejä. Eli varmaan tosta noin tuolla tavalla. Otetaan tolleen noin riittäneen ja sitten tehdään vielä muutamat uh, portaat, niin toivotaan, että ei tarvi enää mennä takas alas. Alas tässä kohtaa ja tehdään siis niin pieni pieniässä ja sitten iso S. Katsotaan, ei. Ei tää tuu toimimaan, luotan muhun, mutta... Luottakaa muhun, mutta... Mutta ei se haittaa. Ei se haittaa, se sattuu. Öö, mä yritän vaan miettiä, miten mä saisin sitä järkevästi tehty niin, että okei, okay, tänne kun menee, niin täältä pystyy hyppäämään sen S päälle niinku alkuun, niin mä luulen, että se olisi järkevin tässä silleen. Eli onko se sitten tohon kohtaan, niin pääsenkö mä tästä menen alipääsen, ja sitten tosta pääsen, ja tästä mä pääsen hyppäämään tohon päälle, jes hyvä. Ja tästä niinku se lähtee sitten menemään, ja sitten sit tulee cool juttu, ja onko täällä kuka on mitä tehty? Yksi tyyppi on aloitettu talo, toinen on aloittanut talo, kolmas on aloittanut talo, nätti, tänne tulee oikeasti sellainen kunnon kyllä. Okei, okay, tosta lähtee niin se menee silleen, että se menee tuosta noin, sit takas ylöspäin, sit se menee ylöspäin, ei kun takaspäin, sitten sit se menee silleen, suoraan tuosta noin vaan vino, okei. Okay. Oi, voi, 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 uh, voi, mikä pieni S ja iso S, siis uh, pieni tähän alkuun alas, tälleen pieni, ja sen jälkeen tulee silleen toinen ja sitten tohon tulee sellainen iso toi yläosa. Alaosa S on pieni ja yläosa S on suuri. Se on niinku se, mitä mä hain tossa noin, ja se on sellainen, mitä me lähdetään tavoittelemaan myös, eli tästä lähdetään, ja mä luulen, että se toimii silleen, että tämä ensimmäinen osa on aika tarkkaan tällä samalla kaavalla näin, ja sen jälkeen siihen tulee, uh, katsotaan tohon kohtaan, Eli sit se tulisi niinku olemaan, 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 olemaan. Öö, jopa niin, että mä otan tosta pois ton. Ja voi vitsit, aha, ei se ole toiminutkaan ihan silleen, mitä mä kuvittelin. Mä kuvittelin, että mä voisin laittaa, itse asiassa joo, mä voin laittaa siihen kohtaan tässä. Eli, eli, mä laitan sen ton kohtaan, noin, ei tolleen päin, vaan toisinpäin. päin. Aha, en voikaan, vaan mä laitan sen sittenkin ton kohtaan. Noin, joo, joo, joo. Ja sitten, nytten, Öö, mä luulen, että nyt se toimii silleen, että tuon kun mä hyppään, en mä pysty hyppää siinä. En mä pysty hyppää siinä, pystyinpäs. Niin nyt se toimii niin, että se jatkuu. Jatkuu, jatkuu, jatkuu. Tästäkö? Voiko se jatkuu tosta kohtaa vai pitäisikö se jatkuu mukaan jostain muusta kohtaa? Ehkä se jatkuu tästä. Eli se jatkuu näin. Ja sit se jatkuu öö, sit kokonaisilla blokeilla, varmaan. Näinkö? Ja sit mä katon taas miltä se näyttää. Joten, sorry, sorry kun tässä kestää se juttu, että mä joudun katsomaan tätä koko ajan, mutta se on sellainen mitä rakennuksessa. Jos olet joskus rakentaa jotain, niin kannattaa käydä katsomassa. Esimerkiksi nyt, toi on ihan liian, se pitäisi mennä vielä enemmän tänne päin. Sitten sit se olisi parempi, eli se tulee tästä menemään niin kuin tänne oikealle enemmän. Yksi kerta enemmän tänne oikealle, niin sit se tulee parempi. Joten tämän takia kannattaa käydä tarkistamassa aina, että, että miltä oma rakennus näyttää. Jos se näyttää huonolta, niin sitten korjataan. Ja tota noin, niin niin, se, se, on sellainen vinkki, mitä kannattaa hyödyntää. Öö, toi pois ja vaan tälleen, niin sit ja otetaan toi pois ja laitetaan siihen vaan tälleen, niin sitten mä pääsen tuohon helpommin. Ja otetaan toi pois ja toi ja toi Ja tästä tosiaan jatketaan niin, että otetaan toikin vielä pois. Ja sitten, öö, oletko ne tohon kohtaan, tohon kohtaan, tohon kohtaan, tohon kohtaan. Ja sitten tähän kohtaan meillä tulee taas öö, hetkonen. Tuleeko tähänkin vielä mukaan? näin, näin. Ja sit muka tänne asti. Nyt se menee liian pitkälle kyllä. Nyt se menee kyllä liian pitkälle, koska sitten se tulee tänne. Jolloin se tarkoittaa sitä, että tän on pakko tulla tähän yksi ylemmäs tohon kohtaan. Jolloin silloin tosta pitäisi ottaa toi pois. Mutta onko se niinku koko blokki lähtee? Jaa, sit lähtee koko blokki pois. Okei. Okay. Eli siis toisin sanoen sittenhän se menee just oikein. Eli, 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 tää kohta tulee noin ja tohon kohta tulee noin. Niin sitten se aika Huuhu, vitsi, tää on kyllä oikeesti aika, aika tota noin, niin urakka, mitä me lähdetään tästä näin tekemään, mutta no, oh, kyllä me saadaan tää tehty, mä luotan itteeni, luotan itteeni, noin, oisko se nyt niinku sellainen, mitä me halutaan, katsotaan, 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 eni niin ikään kyllä oikeeta nimeä niin sanoa, siellä joku käpsää, älkää käpsäkö myöskään, tolleen, mut nyt se menee ihan liian pitkälle, <laughs> Tää on niin vaikeeta, okei, lähetään siis tosta todella nopeasti takaisin. Mä luulen, että se on järkevin tässä silleen, niin sit, sit tulee kauniimman näköinen. Joten me lähdetään tosta kohtaa, missä me nyt ollaan yritetty mennä eteenpäin, niin me lähdetäänkin takaspäin. Ja joo, se on parempi sille, että me ei edes ajatella mitään vaihtoehtoa, että me jäätäisi siihen, vaan me lähdetään suoraan vaan olla sille, että nyt mennään takaisin ja sitten sit se on ok. Ja nyt en mä teen silleen, että nyt kokeillaan sokkona vetää ja josta menee sokkona pieleen, niin sitten ei voi mitään. Eli itse asiassa siis toi kuuluis jäädä noin ja sitten näin. Ja sen jälkeen me käännytään tänne päin ja nyt pitäisi päättää, että mennäänkö me mieluummin itse asiassa jopa niin, että me laitetaan tonnoin noin tolleen, tonnoin tolleen, näin. Mä luulen, että me mennään jopa tälleen, niin sitten ei mennä niin korkealle, jolloin se on järkevämpi, järkevämpi varmaan tälleen. Tälleen, niin me tullaan just sopivalle korkealle, kyllä, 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 loistavaa, nyt me mentiin liian pitkälle, öö, eli mennään, otetaan yksi pois tästä näin, ja yksi pois vielä, ja sitten, öö, mennäänkö me vielä kertaalleen katsomaan tää, Kyllä mä ehkä just pääsen katsoa tänne näin, jos mä laitan tohon kohtaan tollasen, ja sitten sen jälkeen tohon kohtaan tollasen, niin me päästään mennä tästä näin portaat alas tälle, ja sitten me päästään tänne, joten joo, okei, nyt me päästään tonne noin takaisin, jos me halutaan, ja... Katsotaan, mitä veikkaatte, mitä toimii, toimiko vai ei, Ai, vitsi, toi on niin vaikeeta. Se pitäisi mennä oikeasti vieläkin enemmän vaakaa. Vieläkin enemmän vaakaa, niin mä en taju. Mä en vaan taju. Joo, Joo, oppa, poro, oppa, Okei, okay. mä teen sen vielä enemmän vaakaa ja sit se on ok. Sit se on ok. Eli mä vedän sen tuplana vaakaa ja sitten mä vedän siihen vaan sellaisen öö, äh, jonkun satunnaisen roskan. Ja sit jos se ei oo ok, niin sit se ei oo ok. Sit se, vaan, sit se vaan tehdään joskus myöhemmin. Eikö se kuulosta, kuulosta suunnitelmalta teidänkin mielestä? Vai mitä mieltä te olette tässä vaiheessa? Onko siellä mielipiteitä, miltä toi näytti? Öö, äh, shift alkaa lopettaa toimintansa. Voi ei. Ikävä kuulla. Ikävä kuulla, jos se on joku juttu että tapahtuu. Mikä tosta on tulossa? Tästä oli tarkoitus tulla tällainen cool logo tähän näin meidän ää, totani, kylälle, mutta mun, mun logon piirtotaidot ei ihan, ihan sitä luokkaa, mitä ne on ennen vanhaa ollut. Silloin kun minä olin nuori, niin silloin minä tein logoja vaikka kuinka paljon ihtelleni ja muille. Tai no itselleni oikeastaan, en mä mulle tehnytkään, mutta silti... Ne oli hienompia silloin tosta noin, noin noin. Sitten yksi, kaksi. tuohon kohtaan. Ja näin. Ja yksi, kaksi, sitten tuo kohtaan näin ja noin. Ja sitten oisko se sitten tarpeeksi tänne päin jo. Ja tuo kohtaan meillä tulee sitten tuolla tavalla, ja onko toi nyt yhtenäinen blokki, ei, toi ei ole yhtenäinen blokki, vaan sitten tekisi itse asiassa mieluummin jopa silleen, että se lähtisi tästä kohtaa. Joten otetaan toi pojas Ja laitetaan tähän näin tällä tavalla, sitten sitten lähdetään tuosta noin. Laitetaan noin pois ja laitetaan se ää, tähän kohtaan, näinkö? Ja, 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 ja. itse asiassa kyllä se voi mennä tuonne yksi kauemmas vielä. Yksi kauemmas vielä, joten laitetaan se yksi kauemmas noin. Ja otetaan toi pois ja toi pois ja sitten. Öö, tulee tolleen, hups ei tolleen, vaan, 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 vaan. tuohon tuolla tavalla. Ja sen jälkeen tää kohta meillä tulisi niinku toi Tolla tavalla, tolla tavalla. Ja, tavalla. ja jonka nyt toivotaan, että tää tulee toimimaan, koska jos tää ei nyt toimi, niin sitten tää näyttää tyhmältä. Ja mä luulen, että näyttää tyhmältä, mutta se saa sitten näyttää tyhmältä. Yksi, kaksi mä laitoin nytten. Ja mä voin laittaa vielä yhden, eli yksi ja kaksi. Ja sen jälkeen me tehdään noin, niin sen jälkeen me lähdetään vetämään tästä näin tällä tavalla, eikö tuohon saa Ja sitten vedetään tästä näin. näin, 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 noin. Ja ollaanko me nyt liian korkealla ollaan? Eli niin me laitetaan tästä näin vaan tänne päin niin paljon, kunnes, kunnes ollaan sellaisessa tilanteessa, että äh, just päästään vielä alas, joten se on se, se, on se niin korkeus, mihin me haetaan. Eli tästä näin laitetaan vielä yksi kerta tolleen, ja sitten me itse asiassa päästään näin alas, joten tää oli liian pitkälle. Ja otetaan noin pois, ja sen jälkeen asetetaan blokki niin kuin Asetetaan nyt tohon kohtaan, niin me päästään tähän näin noin. Ja sitten ne näyttäisi siltä, että me otetaan tuolta pois toi. Ja asetetaan uudestaan blokki tonne noin, jolloin me saadaan laitettu tohon noin blokki. Ja nyt mä luulen, että alkaa olla siinä vaiheessa, että mä otan ton vaan pois. Ja asetaan vielä tähän kohtaan tuollaisen blokin, tuollaisen blokin ja tällaisen blokin, jonka jälkeen mä pystyn asettaa tuohon noin blokin ja sitten vielä tohon noin. Äh, ei tarvi asettaa itse mitään, paitsi se mä voi kyllä asettaa ottamalla ton ja laittamalla noin. niin se näyttää järkevän, sama juttu tuolla puolella pitäisi olla, eli otetaan toi pojassa, ja asetetaan tuohon kohtaan. Joka jälkeen nyt mitä veikkaatte, ja mitä tulee käymään, koska mä en tiedä yhtään, mitä tässä tulee käymään. Mä jotenkin pelkään, että tää on vieläkin, vieläkin, täysin roska, mutta e, käy se selvi, kun mä otan noin noin pois ja laitetaan tohon noin vielä ee, tohon kohtaan tollanen ja tähän kohtaan tälleen näin. Ja sitten, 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 Ollaanko me nyt siinä S alaosassa ollaan, jonka jälkeen mä otan täältä näin pois nytten tosta kohtaa yhden ja tosta noin noin. Ja Nytten, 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 nytten. Ainoa juttu, mitä mä haluan tehdä, on silleen, siitä tulee ruma. Kiitti, kiitos. Ää, niin tehdään silleen, että tosta tulee nytten vielä niin kuin tänne päin. Tänne päin samaa, samaa, rataa, joten tästä mennään tolleen, tolleen. Kettu! Mitä kettu? Mistä sä oot ketun repine? Okei, okay, kaveri on löytänyt ketun nyt jo, mutta okei. Okay. Antaa sillä olla kettu nyt siellä, mutta tosta nyt Tolla tavalla, tolla tavalla, tolla tavalla, näin. Ja <coughs> uh, jos mä oikein haluaisin tehdä tästä nätin, niin mä tekisin vielä silleen, että mä laitan tohon noin niinku, äh, ei tähän saa mitä mitään, noin, niin mä laittaisin tähän vielä varmaan tollasen ja sit se on valmis, noin. No niin, veikatkaa, <coughs> tuliks ihan hirveä, tuliks ihan hirveä, tosta tuota, toi pois, tosta tuota, toi pois, tässä on meidän slinkong, tota noin niin, äh, mikä kylän, tota Konnakylän äh, virallinen, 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 virallinen keskustaa tota juttuja, ei, no, voi vitsit! Oooo, <coughs> oh, varmaan hieno, eiks? Hyi, <coughs> kauhee, toi on kauhe... Niis. <coughs> oh, tota... <coughs> Sanotaanko, että siinä on pikkusen hieno säätö vielä, jos siitä on oikeasti näin, mutta ei se siis paljon, toi pitää vaan viedä vähän eteenpäin, toi pitää viedä eteenpäin, niin se vois näyttää ihan hyvältä, mutta jo kauhean, hei, ei mitään, mä oon vähän samaa mieltä, mutta maailman hienoin logo, okei. Okay. Joo, kertokaa mitä mieltä nyt olette tuosta logosta. Sanotaanko, että se ei mennyt ihan putkeen, mutta mä tulen jatkoilla ehkä fiksamaan sitä vielä hiukan paremmaksi. Ehkä se sitten on paremman näköinen. Jos on nyt jäsen, haluat tulla jatkoille, tulkaa ihmensä sinne. näyttää hyvältä sivusta katsotaan, on hyvä kuulla. Ja tota no niin, joo. Eikä mulla muuta tällä kertaa. Me tullaan näkemään sitten taas servissa, streameissä, muualla, joka puolella, missä ikinä nähdäänkään. Ja hei, kiitos vielä tosiaan kaikille Kinkonnille. Voi vitsit, mä en enää muista, ketä on Kinkonnia. Revilotto ainakin on Kinkonna. Sitten Oks eri on Kinkonna. Mä en tiedä, onks enää muita muitakin niin tällä hetkellä. Ottakaa ja sekunti, mun pitää käydä katsomassa, koska varmistetaan. Varmistetaan nyt vielä toi kinkonnaus tota juttu. Joten katsotaan kinkonna täältä näytä. Kinkonna, Okseri ja Ana Y tosiaan. Kiitos teille kaikille, että olette kinkonnia. Mahtavaa, että öö, tuette tätä toimintaa näinkin suurilla summilla tai jotain tällaista. Kiitos teille ja eikä muuta. Se on moi. car.